Hyvää päivää, arvon YouTube-väki. Ja niin kuin otsikko kertoo, niin pottukoira vaihtaa työpaikkaa. Ja tosiaan ihan omasta... Oho! Sillähän koneen mennyt, niin omasta halusta... Halusta tien vaihdoksen ja Uusia haasteita. Että ilman mitta sen kummasempia juttuja, niin aion vaihtaa työpaikkoa tuossa. Ja vaihdoshan tapahtuu varmaan tuossa maaliskuun puolella pari viikon päästä, että siihen asti minä olen sitten pari viikkoa tässä nyt lomalla ja vielä en paljasta mihinkä minä menen töihin, mutta sanotaan näin, että kalastusalalle samaa alaa, oikeastaan kuviot ei muutu sillä, että ala pysyy ihan samana ja kalastusalalla nyt on hyvä se puoli, että töitä riittää kyllä tässä minun hommassa, mitä minä tiedän. Ja tämmöiset on mahdollisia sitten, että pystyt, tarjontoa on ja kysyntökin on, että ei ole siitä kiinni. Ja tämmöisen tempun minä tien sitten ja selviää sitten jännityksellä. Ootamme maaliskuussa, että mikä on minun uuden työpaikan osoite ja näin nikkästi ja mikä se on. Ja mutta sen voin sanoa, että kalastuksen parissa vahvasti mennään vielä enemmän jatkossa ja katsotaan sitten kuvioita ja sittenhän se selviää, että mitä on luvassa. Mutta tämmöisiä pieniä uutisia täällä, että pari viikon tässä tämmönen pikku loma ja sen jälkeen kohti uusia töitä ja haasteita. Ei mulla tämän kummoisempia, pieni informaatiovideo tähän, että käänteitä tulee ja käänteitä menee. Mutta ei mitään. Näihin kuviin ja näihin tunneihin.